kyllä. Tässä nähdään tilanne uudestaan. Räikkönen siis ruudusta 7 siellä kuvaruudun vasemmassa reunassa. Ja tässä näkyy tuo tilanne. Ja siinä meni Kimin rengas tuolla jo. Ai anteeksi, törmää. Oli väärä puoli. Ei ollut, kyllä se oli. Se nimenomaan juuri tää. Tuossa. Katsotaanpa tuo tilanne nähdäkseni, se tulee siinä. Tässä tilanteessa. Eli ottaa pienen kontaktin siinä.